Alright, hei, ollaan taas täällä. Pistän kurssi piiloon ja mennään eteenpäin alaspäin. Tää tulee. Ai helvetti, näitä ihme jörkkejä. Jörgenit tulee kimppu. Sinne kusat. Eka Jörgeni. Siihen kolmas. Ouch. Aha. Mentiin vähän hiplaille sitä, kuoli. Noin muuhkea juttu. Mitäs täällä on? Ai, fuck. Mitähän noi on? Tää on tommosia lentäviä juttuja. Sinne jysäti. Asettui tommonen mato. Nonni, sit lähtee. Pommi miehiä. Mukava juttu. Sinne jysäti. Hei, mikä juttu tää nyt on? Mistä mä otin damakea? Ah, joo, hyvä. Jaa, no käytettiin näkään sitä avaisia. Ah, kiva juttu. Aina halunnut taistella tätä vastaan taas. Sinne rysähtää se jätkä, noin. Discount kuponki, muhkee juttu. Ah, Jörgenit ja sit jotain himmeä päättömiätkin. Ai saatana, noin hyppii päälle. Hei, voisko panna noin kiva juttu? Aha. Joo. Mene sinne. Vähän tuntuu, että tässä voisi olla aika lyhyt jakso. Oh, se avattiin sitten. Anna helaa. Mä haluan räjäyttää tän kotan. Jee, saatiin massimuhkeet. Sinne lähtee. Onko pelleillä sen kanssa? Onko siellä muuta? Ei ollut. Mennään alas. Alhaalla siisti. No ei se on näköjään. Oh yeah! Blue pill! HP uppii, sit kun sana helat täyteen, niin omaks kulatsiin. No niin, se oli helvetin hyvä juttu. Se oli hyvä juttu se. Jussala paikkaa Vantaan joen seikkailut 16 000 vitsin euroa maksaa. Mitä? Tiiä. Hei, apua, apua, täällä on käytäväsi. Tuu siihen niin vaan, ammu sun niin perskeleesti. Tuu säkin sen niin, anna mulle helaa. Täällä on vielä yksi skärpi. Skärpi on siinä. No ei antanut helaa. Voi juman kautta. Kattokaa, täällä on ihan salkeja. Salkeja. Ei ollu. Kokeillaan toi toinen. Siellä vois olla. Ei ollu, jumakaata. Aha. Ei persi, nyt kuolla. Ei saatana. Huhuhu. Kuolpois, anna mun helaa. Voi jumalota. Ei saatana, Jörgenit. Fuck. Oh no. Nyt sota. Pärkille. Sota, no mä haluun päästä sun nyt. Ai. Ei perkele. Oh fuck. Jörgen tuli ja tuikkas. Jumalauta. Hirveä gang rape.
Life olisi ollut niinku, mutta ei ollut life. En tiedä. Joo, tästä tuli tämmönen 5 minuutin pläjäys. Aika muhkeet. Mutta ei kai se mitään. Jatketaan ensi kerralla, mitä tapahtuisi jäänyt. Tälle kivasti mene eteenpäin. Joo. Katsotaan ensi kerralla. Meitsi on muuten tämmönen puhuva pää. Lentelen täällä vaan tälleen. Toimitusjohtaja, vitsi, no semmonen. Joo, nähdään ensi kerralla. Mennään siellä eteenpäin. Joo, moro.